Kysymysvastausvideo! Eihän teitä haittaa, jos mä nopeasti syön tää ennen yhden jogurtin. Nimittäin mulla on aivan sairas nälkä. Ham. Nam nam nam. Ah. Maistuu. Nyt olen valmis. Okei, ja näin voimme aloittaa videon kunnolla. Eli mä ihan ekana vastaan kahteen ehkä yleisimmin kysyttyyn kysymykseen. Eli siis, missä päin sä asut ja minkä ikäinen sä oot? Ja vastaus on, olen 13-vuotias pojan pyllerö Espoosta. Ja no, siinähän se aika lailla oli. Seuraava kysymys. Mikä on sun oikein nimi? Tääkin on tosi yleisesti kysytty kysymys ja mun oikein nimi on Julius. Seuraava kysymys. Tätäkin on kysytty pari kertaa, eli siis onko sulla sisaruksia? Vastaus on kyllä, minulla on 2 isoveliä, 2 isosiskoa ja 1 pikkuveli. Nyt tulee tämmönen iso kysymys, eli siis mikä on se lempiruoka? Mun lempiruoka on pizza tai hampurilaiset. Tai nuket, että missä asut? Tähän mä vastasin jo, eli Espoossa. Minkä ikäinen oot? Tähänkin mä vastasin jo, eli 13. Mikä on sun oikein nimi? Tähänkin mä vastasin jo, eli Julius. Ja kuuluuko annas pizzaan? Mun mielestä annas ei kuulu pizzaan. Pizza on niinku sellainen jauholätty, jossa on kaikkea lihaa siinä päällä ja muuta. Semmoisen lihan keskelle ei mun mielestä vaan sovi mitään hedelmiä. Mistä tuli se YouTuben nimi? Tätäkin multa kysytään aika paljon. Ja vastaus kuuluu näin. Kuten mä sanoin aikaisemmin, mun oikein nimi on Julius. Ja silloin kun mä olin pieni, niin mun iskä kutsui mua nimellä Juipukka. Ja se oli vähän niin kuin mun lempinimi. Ja siitä tuli mulle nimi Juipukka. Elikkä miksi aloit YouTubettamisen? Mä tein mun eka videon vanhalle kanavalle noin 3 vuotta sitten. Ja mä voin laittaa siitä videosta noin 10 sekuntia tähän näkyville. Moi kaikille, mä oon PandaFin, tää mun ensimmäinen pelivideo. Nyt pelataan Super Smash Mobsia. Joo, eli mun eka kanava oli Minecraft-kanava. Ja joka kerta kun mä otin uuden YouTube-kanavan, eli noin niin 4 kertaa, niin mulla on ollut aina niin ylimpänä tavoitteena päästä vaan mahdollisimman korkealle niin näissä tilaajissa. Joku myös kysyi, että mikä on sun tila ja tavoite. Ja tällä hetkellä niin mä havittelen vaan ylöspäin. Ei mulla mitään oikeaa tavoitetta ole. Et niin mä havittelen vaan ylöspäin. Koska aloitit pelaamisen? Mä olin aika usein kattonut, kun mun isoveli pelasi Minecraftia meidän koneella. Ja eräänä päivänä mä halusin itsekin kokeilla Minecraftia. Ja siitä lähtien mä oon pelannut pelejä aika aktiivisesti. Niin. Eli siis toisaalta mun eka peli, mitä ikinä pelasin, oli Minecraft. Totta kai mä oon sitä ennen pelannut vähän miniklipin klikkailupelejä, mutta en mä tiedä lasketaanko niitä. Mauno kysyy, että onko oravilla häntä? Mä en tiedä, joten otan selvää. Mä eka tarvin tähän kuvan oravasta, että mä pystyn päätellä sen. Eli siis tähän tulee kuva oravasta niinku... Nyt. Okei. Orava. Tollanen oranssi. Onkohan sillä häntä? Onko toi pötkö tuossa perässä häntä? On se varmaan häntä. Joten Mauno kulta, mä veikkaan, että oravilla on häntä. Tiedätkö Fortnite enää? Mä oon yrittänyt niinku mahdollisimman kovaa nyt viimeisen kuukauden aikana irtautua sit Fortnitesta. Ja tosiaan mä tykkään striimata edelleen. Ja mä tosiaan melkein aina striimaan Fortnitea. Koska ei melkein muulla oikein saa katsoja. Tosiaan sori kaikille, ketkä nyt haluais, mutta mä en oo enemmän tekemässä Fortnite-videoita. Ehkä saatiin 1 tai 2 tähän läpällä, mutta niinku, mä en oo tekemässä mitään tosissaan Fortnite-videoita. Silleen 20 tapon sooloskuoda, niinku ei mä enää pelaa sitä peliä tarpeeksi. Nyt mä saisin tähän loppuun tämän kysymyksen, jonka takia sä luultavasti klikkasit tästä videosta. Eli siis, onko sulla tyttöystävää? No, pitäisikö mulla tätä rumpumusiikki-säästyshommia tähän, okei? Noniin. Kuunnelkaas nyt siinä vaan hetki. Joo. Hyvä, okei. Ja vastaus on niinkin dramaattinen, että ei.